No moi moi, moi moi. Terve taas pitkästä aikaa. Kiva kun oot taas liittynyt seuraan. Niin kuin tuolla näkyy, auto on jo ajettu just tallista pihalle ja laitettu lämpänee. On tossa ihan just tällä minuutilla alkaa olemaan tuo katsastusaika tolle. Siinä pitäisi olla kaikki valot ok. No sehän katkuaa nyt tyhjäkäynnillä, mutta se nyt on toivottavasti nyt ihan älyttömästi ei vaikuta tohon. Katti on paikalla, pesurit toimii. Ovijutut toimii, kaikki turvavarusteet pitäisi toimia. Ei kai siinä. Pilkkuja en oo testannut, mutta voisin kuvitella, että ne toimii. Sitten ei mitään, jos saadaan leima, niin se on sitten vuoden päästä uudestaan. Ja onhan siinä sitten vielä semmonenkin hauska juttu, että huomenna heti aamusta meillä on vesivehmaalla taas FHR joka miehen päivä, niin lähdetään kokeilemaan sinne sitten parantaa varttimaille tulosta. Katsotaan, että saataisiko pikkasen vielä nipistettyä tosta ennätyksestä pois. Niin jos vaikka joku 11.8 tai joku semmonen, se olisi aika hyvä. Mut katsotaan sitten huomenna lisää, tai vaikka ehkä tänäänkin illalla tossa kun on katsastuksessa käynyt, niin katsotaan raporttia. No niin. Yes. Nyt olisi autossa leima. Taas voi vuoden hurutella. No, päästö oli pikkasen ongelma. Se nyt ei oikein pala kunnolla ton materiaalin, niin se tulee vähän voimakkaasti tuota valkoista sauhua aina, niin, mut kyllä se nyt sentään meni vähän läpi siitä. Ja sit yksi pikku juttu huomattiin tuossa, että kamperin säätöpultti oli löysällä. Et se mä nyt kirrasin siihen ja toivotaan, että se on suurin piirtein edes oikeassa asennossa. Jossain vaiheessa meidän pitää noin kamperit säätää tähän silleen, että saadaan takarengasta vähän pystympää. Pitää vähän lisätä tuot kamperiin, niin saa renkaa pystyyn. Mutta huomenna sitten lentokentälle aamulla heti aikasi. Laitan sieltä sitten raporttia. Hei. Auto leimattu. Ollaan parkissa täällä varikolla ja mulla on auto jo lämmityskäytölle tossa, kun se pitää saada lämpöiseksi ja kohta lähdetään vetää. Miisa on kans tossa pitkästä aikaa Audilla, niin katsotaan miten se kulkee. Alright. Käytiin eka veto kokeilemaan. 12.08 oli virallinen ja Draghi sanoi 12.06. Ihan ok aloituspäivälle. Mulla on tossa tommonen mierompi softa nyt sisällä, niin mierompi lähtörajoitin softa sille, niin se ei kerennyt ihan täysiä oikeat tahtopaineet ottaa siinä lähdössä. Niin ihan sen takia ei saanut hyvää lähtöä, että se vähän stumppaisi ja kierrokset tippui johonkin 3 tonniin. Mutta mun täytyy yrittää ensi lähdössä olla vähän pidempään sen rajoitteella, katsoa, että jos siihen tulisi se paine. Okidoki. Nyt on toinen veto takana. Oli hieman parempi, olin pidempään kaasulla tossa viivalla, niin pikkasen enemmän ahtoja, niin se auttoi kyllä lähtöä merkittävästi, mutta
Vaihtoja meni taas vähän ykköset, kakkoset vähän huonosti ja kakkoset kolmoselle, no vähän olisi voinut olla parempi. Niin 12.01 oli nyt tää aika. Et ihan hyvä. Ihan hyvä. Just vaihoin vähän softaa, mikä ehkä toivottavasti antaa pikkasen enemmän jerkkua tossa viivalla, niin katsotaan sitä seuraavaan lähtöä sitten, kunhan se tulee tossa jossain vaiheessa, että miten meidän kolmas veto takana ja meidän softamuutos auttoi voimakkaasti tähän lähtöön. Saatiin paljon parempi lähtö. Tai no, 60-jalkainen oli sama, mutta se tuntui, että se syötti vähän voimaa paremmin sisään. Mut uudet ennätykset ihan tälleen virallisesti lapulle. Sivua aika hyvin Dragyn aikaa. Uudet virallisen paperiennätykset 11.91 ja 191.88, eli melkein 192 loppuja, eli aika hyvä. Ihan saakeli hyvä. Tääkään ei ollut vielä hyvä lähtö. Se vähän vaihteen-vaihdossa yski taas, että oliko Dragin mukaan 0-100kin oli joku 4,3 sekuntia tai joku tämmönen. Mun kuitenkin mennyt tasan 4, niin tostakin periaatteessa pitäisi pystyä 0,1-0,2 tosta ajasta parantaa. Tosi hyvä, tosi hyvä. Mä koitan vielä parantaa tästä, että lähdetään testille. Mutta nyt mä rupean katsoa äskeisen login. No niin, alkaa olla mun osalta päivä pulkassa. 11.81 oli päivän paras ja noin 192 loppunopeutta. Ennätyksiä parannettiin lähes joka vedolla. Et tosi hyvä. Kaikki pysyy ehjänä ja todella hyvä. Otettiin tossa pieni tommonen juhlaolutkin tossa telttavarikolla tossa. Ja täällä on No Prepin palkintojen jako. Voittaja tänään Jari Westerpäkkä. Tommosella hienolla. Misa lähtee vielä kokeilemaan tossa. Sehän tiputettiin nyt 1.8 mailin luokkaan, kun se on jo niin kova loppunopeuden. Otetaan vielä ehkä yksi lähtö. Otetaan sille, että ottaa purniski vielä tohon, niin katsotaan, että kuinka hyvin homma menee. Kuvaan tosta lähtöalueelta sitten. No niin, nyt! Ja. Ai, vähän puutui kakkosella, mutta 670.
69. Elikkä nämä menee... Voimakkaasti sutien 620. Oikealla radalla puhalle. Siellä on tuon nuoran päällä X yhden ajan. No niin. On pikkasen uupuneena päästy takaisin tallille. Päivän kahinoista tuolta vesivehmalta. Ja päivähän oli todella hyvä. Keli oli loistava. Ajajia oli jopa yllättävän vähän mun mielestä. Olisin odottanut enemmänkin tällaiselle näin hyvälle kelille. Mutta ei auta valittaa. Nyt pääsi ajamaan kyllä ihan reilusti. Tästä lappujen mukaan katselen niin 6 vetoa. Se oli ihan mukava periaatteessa pääsi ajamaan aika hyvin. Nyt oli autoja sille mun mielestä sopiva määrä. Ihan hyvin olisi voinut olla vaikka 10-20 autoa enemmänkin, niin olisi varmaan päässyt ihan kivasti ajamaan. Mutta siis nyt kerrankin täytyy sanoa, että homma toimi niin kuin täysin loistavasti. Niin, päivä alkoi, ensimmäinen veto off trailer. Mulla oli siinä semmonen mietosofta sisällä vähän miedompi syöttö ja muutenkin miedompi savukartta. Niin sillä mä lähdin kokeilemaan. Mä en ihan hirveästi päässyt boostille. Siitä tuli 12.08, periaatteessa 40 jo parempi kuin mun aikaisempi ennätys tämmöisissä niinku virallisissa kisoissa. Sitten ajattelin, että kokeilen vielä seuraavan kerran tuolla samalla softalla, että on vähän pidempää launchilla, että menin aikaisemmin Stageen ja olin siinä päällä, niin se oli parempi lähtö, mutta muistaakseni olikohan siinä vaihe missi tai semmonen pieni yskäys siinä vaihteen vaihdossa, niin sitten tuli 12.01, eli ei ihan päästy 11 puolelle vielä. Joo, no sitten mä vaihoin softan. Ajattelin, että no niin, nyt on se aika, että pannaan pikkasen lisempää jerkkua tonne viivalle. Ei haittaa, vaikka se nyt pikkasen savuttaa ehkä enemmän. Niin siitä aika parani heti. Se oli heti 11.91, joka oli siis niinku ensimmäinen virallisissa tämmöisessä lentokenttäkisaolosuhteissa ajettu 11 sekunnin aika. Se oli todella hyvä. Mut sit mä ajattelin, että kokeillaan nyt vielä tossa pari, kun alkoi auto olla selvä verran vähissä tuolla, niin siinä hotlappina suoraan perään, niin 11.81. Joo, 11.81. Ja loppunopeutta 192 käytännössä. 191.9. Se on käytännössä. Taitaa olla mun loppunopeusennätys myöskin ihan yhtä lailla. Et nyt viime vuoteen parhaaseen, mikä oli 14.48 muistaakseni, niin aika reilu parannus tälle vuodelle. Vieläkin ei parannettavaa, koska siinäkään ei mennyt ihan kaikki niin sutjakasti kuin olisin halunnut. Ja se näkyy tuossa Drakin käydessä ja itse asiassa tuosta Maxekun logistakin näkee, että ei ole ihan ollut niinku, ihan niin 10 plus ajoa. Mutta se on sitä manuaalilla ajamista, että siinä sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä ja tommoista vanhaa tekniikkaa kurmutetaan. Illalla mennään sitten varmaan sienestää vielä Meksikon puolelle ja katsotaan miten siellä käy. Vanha sananlasku. Rikotaan ennätyksiä, ei kalustoa. Piti taas tänään onneksi paikkansa ja mä oon tosi iloinen, että Misakin pitkästä aikaa sai Audin kulkemaan. Et siinä vaan kävi vähän kömpelys, että se heivatti 1.8 luokkaa, kun se ajoi liian kovaa loppulopeinen. Niin. Mut minkäs teet, se on säännöt täällä nykyään sellaiset. Niin. Tämmönen raportti ensimmäisestä kisoista ja nyt täytyy ottaa vähän lepiä. Kyllä vähän on uuvuttava päivä ollut kentällä. Yllättäen ei taas muistanut juoda ihan niin paljon kuin olisi pitänyt. Mutta joo, kiitos kun katsoitte. Seuraavaan kertaan. Hei hei!